Sitten tähän otteluun ja päästetään ääneen seuraavaksi. Neljän ottelun mittaisessa pisteputkessa oleva Kiekko Vantaan laituri Matti Mäkinen ja Jokipoikien Niko Freeman. Kiekko Vantaan laita hyökkäjä Matti Mäkinen, tänään vastassa Jokipojat. Minkälaista kiekkonäytelmää odotat? No varmasti vauhdikas ottelu tulee, että Jokipojat on hyvä ja tasainen joukko ja neljä hyvää kenttää. Että pitää olla valmis tänään kamppailla heti alusta asti. Sulla neljä ottelun pisteputki päällä, mistä tämmöinen hyvä vire on löytynyt? No siinä on hyvät kemiat löytynyt Mielosen ja Miron kanssa, että on kulkenut ja tullut onnistumisia ja sitä kautta itseluottamusta. Kuinka helppoa se on pelata, kun kaksoisveli vieressä? No on se omalla tavalla tietenkin helppoa, että monta vuotta ollaan pelattu samassa kentässä. Ja kyllä se on niinku, tulee ehkä vähän luonnostaan se, että tietää, että missä toinen on. Hyvin se menee. Tänään Jokipojat eka kertaa vastassa, kuinka paljon olette joukkueen kanssa käynyt läpi illan vastustajan? No ei olla vielä hirveästi käyty, että tuossa ihan kohta videopalaveria katsotaan vähän, että mitä Jokipojat pelaa, mutta se lähtee siitä, että me ollaan valmiit heti alusta asti, että ei sillä niin väliä, että miten ne tulee, että meidän pitää olla valmiin. Tänään Haarukassa neljäs peräkkäinen kotivoitto, kolme voittoa tuossa alla kotikaukalossa, niin mitkä on ne hyvät kotipelin salat ollut? No mun mielestä me ollaan lähdetty peleihin täällä himassa tosi hyvin, vahvasti aloitettu ja jaksettu pelaa 60 minuuttia, että koitetaan tänään saada uudestaan se. Kiitos. Kiitos. Jokipoikien hyökkäjä Niko Freeman tänään edessä kauden ensimmäinen ottelu Kiekkovaltaa vastaan. Minkälaista kiekkopeliä odotat? Hyvää peliä. Aktiivinen joukkue tulee vastaan ja ei siinä mitään. Innolla odota. Onko yhtään ekstralla taustaa, että tänään vastassa viime kauden seura? On, että kyllä silloin kun otteluohjelma tuli, niin kyllä tämä peli katsottiin heti ekana. Kyllä. Pelaat samassa ketjussa yhdessä Jesse Pauku ja Ville Halosen kanssa. Minkälainen trio siinä on kasassa? Hyvä trio. Paukku todella hyvä pelaaja ja Halonen luotettava sentteri, niin siinä on hyvä pelaa. Sulle ensimmäinen kausi Jokipojissa. Miten sä oot viihtynyt seurassa ja kaupungissa? Erittäin hyvin. Siellä on vähän kylmempi kuin täällä, mutta ei se mitään. Eilen 4-2 voitto Espoon Unitedin vieraana. Pistä sitä ottelua vähän yhteen ja minkälaisia hyviä asioita siitä on mukava ottaa tähän otteluun mukaan? No pelattiin mun mielestä tosi kypsä vieraspeli, että oltiin niskan päällä melkein koko ottelu. Lopussa meinas mennä tiukaksi, mutta tänään samanlaista kypsää vieraspelaamista. Vantaa varmaan tulee aika kova, aktiivinen ja hyvin luisteleva joukko tulee vastaan, niin pitää vastata siihen luistelulla kanssa ja hyvällä asenteella. Oot päässyt kuudessa edellisessä ottelussa viidessä pisteille. Laita vähän omia otteita yhteen, ootko ollut tyytyväinen? No en ihan, että paranemaan päin, mutta ei mitään, mennään eteenpäin. Kiitos. Kiitos. Kaikki valmistamme Kiekko Vantaan ja Jokipoikien mestishistorian 50. keskinäiseen kohtaamiseen. Tupla 8, TPS-kasvattaja alun perin. Voitto aloituksen 100-0 ja Puruskainen pamauttaa siitä suoraan Lehtisen aloitusvoitosta. Kiekko rysään ja Jokipojat siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Vieras kaukalossa todella komea maali. Oskari Lehtinen voittaa 100-0 aloituksen Samu Tuomistoa vastaan. Ja tämän jälkeen Kasimir Puruskainen pamauttaa terävän lyöntilaukauksen. Tai ei nyt voida puhua lyöntilaukauksesta, mutta vetolaukauksen siitä. Lehtisen aloitusvoitosta ja Puruskaiselle toinen maali tähän kauteen. Hyvä suora hyökkäys Jokipojilta. Huudanpää tekee peliä. Nyt on paikka Uula Uskilla ja Uski iskee kiekon reppuun ja Jokipojat 2-0 johtoon. Todella vahva vaihto Uula Uskin johtamalta kakkoskentälliseltä. Lauri Huudanpää ja Joonas Larimaan tekevät peliä. Ja Uula Uski pamauttaa kiekon reppuun ja se on Uskille tämän kauden 5. maali. Ja 15. tehopiste. 24-vuotiaalle Jokipoikien omalle kasvatille, joka oli viime kaudella voittamassa mestispronssia ja on tehnyt siis jo tähän kauteen oman pisteennätyksensä. Viime kaudella napautti 12 täppää taululle ja nyt siis jo 15 tehopistettämme ja ennen tätä iltaa plus miinus tilastokin hienosti plus 9. Ja Kovanta ottaa tähän kohtaan aika lisän. Harjama laittaa kuvion kuntoon. Pelaakiekon Raitaselle. Raitanen viivan päällä päättää laukoa. Mielonen on maskissa. Sitten kiekko pomppii siihen maalin edustalla ja siellä on kukapas muukaan kuin teräsmies Pekka Niemimaa, joka painaa limpun rysään ja Kiekko Vantaa tulee tähän otteluun mukaan. Se kaventaa kamppailun 2-1 ja se on Pekka Niemimaalle tämän kauden 5. maali ja 10. tehopiste
31-vuotiaalle Lohjan kisaveikkojen kasvatille, joka on siis pelannut kaikki mahdolliset Mestiksen runkosarja- ja pudotuspeliottelut kolmella edellisellä kaudella. Lassi Raitasen laukaus, Jukuri torjuu kiekon siinä maalin taakse, sieltä se onnekkaasti pomppii maalin edustalle ja siellä on paikalla Pekka Niemimaa, joka pelaa toista kauttaan Lohipaidassa. Teki viime kaudella oman maaliennätyksensä, iski 50 ottanut teot 9+13. Ja oli kautta pelaa kiekon pakkiparilleen Akkaselle. Akkanen Lassin kautta eteenpäin keskialueelle. Onnekkaasti kiekko tuleekin Uskille. Uski pelaa Huudanpäälle. Huudanpää saa sieltä sutaistua limpun Uskille ja todella kaunis maali. Oula Uski iskee tämän illan toisen maalinsa. Ja Lauri Huudanpäältä erinomainen esityö tähän osumaan. Ja Jokipojat siirtyvät 1-3 johtoon. Vieras kaukalossa kylmää vettä Lohipaitojen niskaan. Aivan erän loppuun Jokipojat tämän maalin värkkää. 20 sekuntia jää ainoastaan toista erää jäljelle. Ja onnekkaastikin Juuso Akkanen pelaa tilanteen juuri niin kuin hän osaa. Hän ei ole taikurikiekon kanssa, hän pelaa limpun lasin kautta ulos omista. Jokipojat ovat vaihtaneet maalimahtia tässä kohtaa, mutta kerrotaan se, joten sieltä on sitten Jukuri jäänyt sivuun. Onko jostain loukkaantumisesta kyse, sen aika näyttää. Ja Juho Ratilainen puolestaan sitten tolppien välissä. Niko Freemanilla on Toni Leinoselle asiaa. Paukku lähettää Freemanin matkaan. Freemanin laukaus lähtee ja se uppoaa luvattoman helposti ohi Aaro Peltosen ja Niko Freeman. Vie Jokipojat 1-4. Edelle tässä kamppailussa. Niko Freemanin laukaus uppoaa ohi Aaro Peltosen. Ja nyt saa kyllä Peltonen ottaa tämän maalin sitten kontolleen, kun Freemanin tämän kauden neljäs nyytti ja 10. tehopiste Niko Freemanille. Ja Freeman jatkaa hyviä otteitaan. Nyt 3 ottelun mittainen pisteputki päällä. Ja 7 edelliseen otteluun 6 Freeman on päässyt pisteelle, joten hyvässä iskussa on 22-vuotias Niko Freeman. Kaksinkertainen Shane-vuotinen Suomen mestari Jokereen. 2 ottelua, kun nyt on paikka Arjamalla siinä. Ja kiekko jää sinne Ratilaisen suojuksiin ja lopulta se suuripoto on sisään. Ja sitten odotellaan tuomiota. Tätä lähdetään todennäköisesti sitten videolta tarkistamaan. Siellä on kova säpinä maalin edustalla ja lopulta kiekko saadaan maaliviivan yli. Tässä vielä Joona Harjama pelaa kiekon siihen maalin edustalle. Maalia ei hyväksytä. Se on lopullinen päätös. Joona Harjama. Heikkinen katkaisee, kiekko antaa vielä viimeisen hyökkäyksen. Atte Mäkinen lyö kiekon Ratilaista kohti. Ratilainen laittaa limpun siihen Olkkoselle ja näin. Summeri soi, Jokipoja nappaa täyden pistepotin tästä Etelä-Suomen kiertueltaan. Täydet 6 pistettä 2 ottelusta. Tänään komea voitto kiekko Vantaasta kauden ensimmäisessä keskinäisessä kohtaamisessa lukemiin 1-4.